oikein paljon tervetuloa takaisin taistelumursi. Kattokaa, mä oon johdossa. Told you. This game is bullshit. No ainakin mä saan bonustähdistä sen, että mua on vittu rääkätty eniten. No, minipelitähden. Ja toivottavasti, että mulla on eniten rahaa. Ai kato Skeletonkin, ehkä se menee varastaan mut taas vittu. Toi jätkä on niin jurpa. Jurpa? Jurpa? Toi äijä on niin vittu kirpi. Ei, mä pääsen heittämään noppaa, jee. Ei mä saa rahaa. Quickee! Koopa Bankki maksaa mulle taas erääntyneitä korkoja. Kai ne on korkoja. Oh shit. Hetkinen. Michael. On vai? Nyt tietenkin. Wahoo! No, eiks niin? Shit. Wahoo! Mun pitäis jotenkin nyt päästä sinne saatana mestoihin. Ai! Ai! Kappas kummaa sopivasti just Luiginkaan. Miten se saa ostaa sitä? Toivottavasti ei. Ei saa, kun se seisoo. Ei vittu varmaan saa. Tää peli on ihan kusetusta, jos se saa se ostaa. No toivottavasti. Mä myyn tän pelin, jos se saa ostaa. Jaha. Sä myyt mun peli, jos se saa ostaa. Fuck you. Well, Mecha Marathon. Mitä? Mitä vittua? See how far your mecha fly guy will fly. A plus B repeatedly wind up. Okei. Okei. Sillä lailla. A and B button simultaneously to wind up your mecha fly guy. Simultaneous, eli samaan aikaan. Joo, okei. Tästä tulee. Kato kun Luigi vetää taas pohjat tänne. No niin. Vittu kato tota vauhtia Luigilla. Me ei vasta mecha nyt solo. Vittu nää. Miten sä vedät nopeesti? Mä en tiedä miten se vetää noin nopeasti. Mitä steroidia toi jätkä on napsinut oikeesti? En mä tiedä. Vittu toivottavasti se törmää seinään. Törmää vittu seinään. Okei, se oli vasta 20. Come on. Ai ja sit mä väsyin. No voi jumalauta, kato. Haista vittu. 20 jardia oli niinku ennätys. Niillä vetää joku video 35. 35. No just. Aika lähet. New record! Back at you, Luigi! I will stop you again. Toi on niin jyrpä toi jätkä oikeesti. Minkä takia? Se jää ehkä vähän hieman. Ensi kerran, jos me joskus pelataan tätä vielä uudestaan, niin voidaanko me pistää vaikka DK-hardiksi, koska se on niin semmonen retardi, että se ei oo niin paha. Joo, viimeiset 5 rundia. Mario eka, sitten Luigi, sitten DK. Vittu mä oon viimeinen! Mä oon jumalauta viimeinen. Antaako se mulle nyt vittu jotain rahaa vai? No mut sulla on 3 tähteen massia. Well, I believe Yoshi will be the winner. Sen takia te vittu häviitte aina. Sen takia Mario tuhoo teet aina. Ei jää 10 koinin. Onks vittu... Onks toi jumalauta? Doubled. Duello. Siis... Onks 199 joku vittu maksimi? Vai oliks mulla 189? Ei oo. Sulla on 189. Okei. Okay. Mut toi siis sullahan massi ostaa niinku 4 tähteä. Niin jo. No niin Luigi. Told you, ei saanut ostaa. Ei jumala. Open sesame. Mitä vittua sinun aikoo tehdä? No peliin rahaa sulta tietenkin. Tai sit se fuck up ja... Ei, tuolla pitää olla päivä. Eikö tuolla pitää olla päivä, jo totta. Well shit! 4. Et on vittu tosissas. Ja dueli. Duelaa joku vitun DK:n kanssa. Pull out your guns. Vittu mä oon mun singolla sitä. RPG motherfucker. Tää? Saas mä... Choose the number of coins you will duel for. Kaikki vaan. Ei vittu. No balls. Haista vittu. Stew the best mushroom brew by putting the proper ingredients. There are 3 Press the blue. Kumba tells you press the blue, green, grey. Okei. A on blue, B on green. Okei. Ei oikees järjestyksessä. Ai vittu.
Vittu! Ei mitään, sä voitit. Voitin vai? Joo, helposti. Mäkin keskityn tuohon laskemiseen. Mä en keskity. Mitä vittua? Mitä? Sait Mitä tähden! tää on? What? Mä saan tähden! Etkö saanut? Haha! Mindfuck! Sitten vaan bruuvasitte tähden. Ei jumalauta! Just silleen. Young bitch, here's a star, fuck you, I'm out. Vittu tätä peliä. Vittu tätä peliä. Kunnon jyrpä. Oh. Ja tässä on 5 vuoroa aikaa. Mä en vittu mitenkään kerkeä pyörittää sitä saatana loopia tossa. En mä saa tarpeeksi yhtään mitään. Luikiltavat tähdet vittu. Niin, mut kun vittu mä en pääse sinne. Ajaa, me vaan pyöritään ja... Siis liikutaan, hypitään. Se on se. Yes, run a move. Niin. Pam pam. Ei voi. No. Run, run, run. No. Aha. No, vittu aletaan hyppimään sitten. Mä hypitän vittu luikin päällä, mä oon vittuksen tästä mun lautat. Get off my boat! Get on my island, bitch. Get off my ship! Ette mua! No niin, sinne meni. Eikö se ole get off my plane? Mitä helvettiä? Tuo vaan veti randomi silleen. Hei! Ja mä kerkesin hyppää just kun se osui. Mä olin keskellä ja mä hyppäsin just oikeaan aikaan. Keep telling yourself that. 235 Ja coinia. jääpä saa sen coin stari selkeästi tästä. Niin ellei toi joku vittu, hei kato Bowser Revolution sellainen. Siinä vaiheessa niin tippuu ohjaimet. Niin silleen, fuck this. Sitten me voidaan Fuck this shit. Kato, se on yhden päästä tähdestä. Se pöllii muuten, sulta muuten tää. Come on. Ei sillä oo... Kolikoita multa. Voi vitun urpoita ootte oikeesti. Kuini? What do you mean? Kun ne pöllii multa rahaa, kun sulla olisi niinku vitus. Kato. Ai, sitä on 20 kolikkoa. Ehkä se luottaa siihen, että sä et enää 28 kolikkoa. Mä en osta mitä. Eli nyt mä tarviin 1, 2, 3, 4, vittu varmaan joku 5. Come on! Are you fucking kidding me? Magic Lamp. Eikö se toteuta sun toiveen? Vai mitä se teki? Item explanations. Mitä se teki? Eikö se toteuta sun toiveen? Next item... Bowser Suit, Magic Lamp, Mushroom Genie. Vittu. Last minute comeback. Niin se vie sut sinne tähdelle. Joo. Wishes you to off to Pitäis Toad. käyttää se. No niin, no, osta se. Sulla on massia ainakin ihan vitus. Niin mut mun pitäis... Nyt DK saa se tähden tosta. Ei se haittaa, sä saat seuraavan. Niin. No, niin. Et sä pysty käyttämään sitä. Joka tapauksessa toi järkevä ostos. Se on se 50. Ja mä toivon, että se on lähellä puuta, niin mä saan vielä pöllittyä joltain. Eihän se maksa mitään, se maksaa 20 se tähti. Niin maksaa. Mut se on siis saman verran, mitä puulta olisi saanut. Niin kyllä. Paitsi, että mä olisin joutunut ostaa avaimia ja kiertää ton. Niin, et se olisi ollut 60. 10 halvempi. Joo, tää oli tää. Ajelu. Slot car derby. Jos vaikka tällä kertaa kävis tuuria, mä vittu kaatuis siinä ensimmäisessä tai viimeisessä putkassa. Ja näin. Come on, Brains. Kiida Wario. Voi vittu. Ei mitään, mä pääsen. En mä saa kiinni tätä. Kato, DK veti ohi. What? DK vittu rupes yhtäkkiä vittu pelaamaan ihan huolella. Jep. Ai jumalauta! Kerkesinkö? Yes! Rikottiin taas ennätyksiä vai? Joo. Fuck this shit. Broken up record. Just niin. Well, I need the money, I'm poor bitch. Etkä tarvii. Sä et tee sen rahalla yhtään mitään. No DK, heitä ykkönen. Ui vittu. Älä osta. So close. Älä osta. No. Mutta... Siis tämähän oli tää sun comeback-kierros. Peli. Joo.
Mä oon viimeisenä. Kaikki muut on 2 tähden päässä. Mä oon vittu 1. Ei, kaikilla mulla on 2 tähteä, mulla on 1. Yes. No, mut, jos yhtään lohduttaa, niin DK vetää saman kierroksen 2 tähteä. Tää. Jep. Mitä aktuaalista vittua täällä tapahtuu? Fuck you, bitches! Vittu mitä paskaa. Tää on ihan uskomatonta. Joo. Ja heti viereen lisää. Mut... Vittu mitä shite. Missä vitussa se DK menee? No nyt se ei pääse sinne. Millä napilla sä sait sen? Startilla varmaan. Ei ku Zeta. Ei ku Peter. Ei, mitä vittua täällä tapahtuu? Kato nyt vähän. Chance time! Jos nyt vittu käy tuuri, se ottaa Joshin siihen. Sit se antaa sulle tähden. No, EK, ja tähti. Ai 30. Voi vittu. En mä rahaa tarvii, saatana. Mä olisin halunnut sun tähdet, saatana. Ei jumalauta. Ensi kerralla pelimurrosessa. Fuck it.